Hei, hyvin toimii. Oli muuten aikamoinen projekti juosta tuolta E-hallin toisesta laidasta tänne 10 minuutissa. Me tultiin semmoisella anteeksi tekniikalla, mutta päästiin ajoissa. Päästiin tänne perille. Eli me ollaan täällä jo eilinen päivä messuilla oltu ja toista messupäivää viedään. Mitkä näin fiilikset? On. No väsynyt on vähän olo, mutta että tässä on niin, tämä energisoi tämä, niin kuin, tämä ihmisten määrä ja tämä valtavan palautteen määrä. Ja koko ajan sellainen niin kuin, jaksaa pysyä vielä, jaksaa. Tämä menee sellaisessa messuhuumassa tämä koko viikonloppu. Tämä on ehkä vähän sellainen niin kuin urheilutapahtuma melkein voisi olla. Tässä on skarppina koko ajan. Tässä haetaan sitten samalla tsempit koko seuraavan vuoden työskentely. Näin on. Mutta onhan tämä valtava tapahtuma ja mahtavaa olla täällä siis mittakaavan huomaa esimerkiksi silloin, kun aamulla tulee näytteille asettajana tänne autossa. Ja sitten odottaa tuolla jonossa, että pääsee parkkipaikalle. Niin, ihan valtavasta tapahtumasta on kyse. Ja hienoa, että suomalaiselle käsityölle löytyy näin paljon kiinnostusta. Ja se kiinnostus on myöskin nähty sun kirjojen vastaanotossa. Eli Virkkuri. Näin on. Virkkuri 1 on täällä. Sun ensimmäinen kirja, joka julkaistiin noin 1,5 vuotta sitten. Jotakuinkin. Viime keväänä 2013. Kirja tuli pihalle. Mitä sitten sen jälkeen tapahtui? No kirja tuli pihalle. Se oli mun maisterin lopputyöni. Mä valmistuin kirjalla ja sen jälkeen elämä on ollut yhtä virkkuria. Sen jälkeen kun kirja tuli pihalle, niin virkkuri on ollut mun niin kuin sen päivittäinen projekti, päivittäinen sana, mitä mä käytän ja mun niin kuin ihan tämmönen pitkäaikainen projekti, joka vaan jatkuu ja kasvaa. Mutta tuntuu tällainen sivusta seuraajana, että tämä niin kun sun ylipäätään kiinnostus käsitöihin ja niiden tekeminen ja virkkaaminen, niin se vaan niin kun jatkuu ja kasvaa joka tapauksessa. Että, mä luulen, että mä olen maaninen tämän virkkauksen kanssa. Mä olen sentään viime viikolla, mä opettelin neulomaan. Mä neuloin tämän pipon, mikä mulla on päässä, mutta tämä on vähän tällainen kattilan kokoinen, mutta se on ihan niin kuin sillä lailla, voisin sanoa, että mä osaan jo neuloakin. Mutta mä oon ihan virkkaukseen niin koukkuun, että musta tuntuu, että mä teen tätä ihan niin kuin en nyt sanoisi, että liikaa, mutta joku voisi sanoa, että mä teen tätä vähän liikaakin. Mutta me lukijat ollaan varmaan hyvin kiitollisia myöskin tästä sun maniasta ja siitä, että niin kuin mallitöitä ja ideoita ja kaikkea syntyy koko ajan. Joo, ja kuten huomaat, mun on pakko tässäkin tehdä tätä virkkuuta. Et eilen, kun me tässä vietettiin tunti tässä lavalla, niin mä aloitin tuolta kolmannen pilkkurivin kohdasta. Et mä oon tänään yrittänyt tätä jatkaa, ja mun tavoitteena on saada sen 2-metrinen huivi tästä. Tää on tänne messutyö, mutta mä luulen, että se jää tämmöiseksi tyngäksi, mutta katsotaan, mä tässä koko ajan teen nyt sitten. Viikonlopun jälkeen selviää sitten, että mitä tästä pallosta näin oikein on, tulee. Näin on.